No niin, elikäs heippa tässä videossa nyt, kun ei kuitenkaan ole tätä Minecraftia vähän aikaa tullut, niin kuitenkin tämä normaali Minecraft-video, vai nyt en aivan selittää, että mitä nyt lähiaikoina pelejä voisi tulla, elikäs MV2, Minecraftia, eli tätä peliä, tai sitten Lolia, tai CS, ja nyt mä kuitenkin vielä näytän, eli mä nyt tässä vielä vähän aikaa pelaan. Ja tosiaan nyt mulla ei oo mitään, koska kirjoitin tänne sen, eli kirjoitin tämän ja otin noista tuon ylimmäisen, elikkäs tuon. Niin siitä ei käynyt mitään hyvää, koska minun kaikki itemit lähti täällä inventorista, niin nyt mulla on aika huonot itemit, mulla on tämmöset vaan. Mutta tulee vielä olemaan onneksi niitä. Ja tää voi jämppiä aika paljon. Nyt mä ajattelin, kun käydä hakemaan tätä hamuskaa täältä. Siinä onkin. Tää nyt vaikka ottaa pari. No. Ja mä ajattelin, että mä käyn syömässä, kun tulee, nukkumassa, kun tulee yö ja käy. En mä käykään nukkumassa, koska mä haluan. Ootapa. Joo, tai no, tässä se video melkein olikin, että tämmönen pieni video. Haluaisin lopettaa täältä näin tämän. On pieni video, että no, oottakaapas hetken. Ja ehkä hieno loppu. No, niin nyt. Tää mukko on kauhean lässä. Joten, heippa!